Huomenta päivää vaan. 7.9. Elä syö sieltä mitään nyt. Pikaset aamuterveiset, elikkä pelikkä. Menossa pitkästä aikaa nyt koululle. Stadin ammattiopisto kutsuu. Tukka on kyllä korjauksen partaalla. Koulupäivä tiedossa, tehdään hanketöitä. Tää päivä oikein huolella. Ja huomenna sitten vähän vapaampi muotoisempaa hanketyötä tuolla Keravan suunnalla. Ensin vähän sirkusmarkkinoita ja mä menen sinne tällaiseksi on demand naamiaisasukorjaajaksi kiertotalousbussiin. Pakolliset ympärykset täytyy tehdä joka videon näköjään nykyään. Ja sitten vähän vietellään siellä Keravan suunnalla iltaa. Haetaan vähän hyviä ideoita niin sanotusti porukan kanssa. Sitten onkin kohta. Joudun miettimään, että mikä päivä tänään, mutta joo, ensi viikolla niin tässä vaiheessa ollaankin hilkkua vaille vilkkua lähdössä Lontooseen tytiin ja meidän Annan kanssa. Kohteena olisi International Fashion Week London ja siellä näytös ja sitä ennen pitäisi vielä rakentaa Helsinki Design Weekin näyttely tuonne Hetsukoton liikkeeseen. Viikonlopun aikana mun pitää saada meidän nuket tuolta Keravalta Helsinkiin. Tosiaan tuossa toissa päivänä kuvattiin Mem Endor lookbookki semi-editoriaalisti. Mä oon nyt kerinnyt lähinnä kameralta raakata ne pahimmat sutturakuvat pois. Ei sieltä lähtenyt kuin 200-300 freimiä eli kuvaa pois. Siellä on semmoinen 1300 kuvaa, mitkä pitäisi kahlata läpi ja valikoida sieltä ne käyttikset ja editoida ne. Ja. Joo. On vähän ollut tässä nyt ristiriitaiset fiilikset. Mä periaatteessa tein sellaisen päätöksen, että yritystoiminta mun osalta tulisi lakkaamaan vuoden vaihteeseen mennessä. Mä oon ihan, tää 11 vuotta on täyttänyt kurkkuni sillä tavoin, että ei kyllä paljon kiinnosta enää yrittäjyys. Et mehän mielelläni jatkan näitä hommia, missä on mun mielestä ihan kohtuu hyvä. Mutta tämä kyseinen yrittäjyys saa kyllä jäädä mun osalta nyt taakse, että en tiedä mitä se käytännössä tulee tarkoittamaan. Luultavimmin täytyy Remake Ecodesign joko ajaa alas tai konkurssiin. Mä en nyt tiedä kumpaan menettelyyn hän soveltuu. Maksuviiveitä on, mutta ei niin kuin maksuvaikeutta siinä määrin, ettei saisi mitään enää maksettua. Töitäkin on buukattu jo vuoden vaihteeseen asti sisään. Lähinnä sen takia just hitaalla käynnillä niin kuin mennään mieluummin loppuun, että ei lopu seinään hommat. Ja eikä voikaan loppu, kun on töitä, mitkä on luvattu hoitaa. Ja ihan mielellään hoidetaankin. Tavallaan katsotaan miten käy. Mutta semmoisen päätöksen mä nyt tein ja mä oon niinku näin alkanut puhumaankin. Sain jo kommentin, että no miksi et sä vaan myy sitä? Niin, no mun pitäisi sitten myydä itsenikin myös, koska ei siinä firmassa mitään arvoa ilman meidän osaamista ole. Ja se, että mä rupeisin myymään sen vaan jollekin sen firman, niin joo. Ihan hyvä idea, mutta silleen, että no, onko sulla ostajia mulle? Että ei mulla ole aikaa ja niinku
Ei. Mutta sillä lailla luottamuksella mennään, että tavalla tai toisella se nyt sutviutuu. Mä teen vaan sen päätöksen, että vuodenvaihteesta eteenpäin mä oon niin kuin kykeneväinen keskittymään oman A-osaamiseni antamiseen johonkin projektiin, jossa se parhaalla tavalla tai parhaalla mahdollisella tavalla luo sitä impaktia, mitä se kykenee luomaan ja vie eteenpäin 11 vuotta edustamieni asioita sillä tavalla, että mulla itselläkin on sellainen fiilis, että mä olen merkityksellinen osa tätä yhteiskuntaa, eikä niin, että mä tappelen, että miksi joku asiakas ei ole maksanut laskua ja tappelen toisen asiakkaan kanssa siitä, että miksei se halua maksaa meidän työstä ja mietin sitä, että miten hän laskutetaan tahoa, joka on mennyt konkkaan ja ties mitä muuta paskaa, mitä tänä vuonna on ollut, että on kyllä ollut. Tämä vuosi on ollut niin kuin aika paska. Et ehkä mulla on vaan niin kuin lopullisesti mennyt maku siihen, että kun joutuu joka ikistä asiaa korjaa, selvittää, tappelee, kaikkea tällaista. Et niin kuin yksinkertaisimmatkin asiat menee niin kuin, että mä lähetän harkkarin kauppaan, niin kortti ei toimi. Ja sitten Holvilta sanotaan vaan silleen, että no ei nyt oikein tiedä, mikä siinä kortissa on. Koita aktivoida PIN uudestaan. Katsotaan sitten, lähetetäänkö me sulle uusi kortti. Mutta hyvät ideat muhii jo ensi vuoden puolelle. Ja hyvien tyyppien kanssa olisi tarkoitus tehdä hommia. Tyyppiä, jotka on tuntenut tosi kauan. Rahaa tullaan tarvii ihan helvetisti. Ja mä en halua edes tässä nyt ääneen niin kuin puhua, että mikä tämä ideasto on. Mutta kyllä se varmaan tässä pikkuhiljaa bulbahtelee pinnalle. Olen siitä yhden scoopin heittänyt Facebookiin, mutta kerrankin mä pitäydyn salamyhkäisenä. Yleensä mä aina lässytän kaikki kaikille. Ei, nyt on vähän eri meininki. Se on ehkä opittu, että pitää hetken aikaa mutustella asiaa. No joo, mutta tällaisia tuntemuksia ja fiiliksiä näin tänä aamuna. Ja me lähdetään tästä köpöttelemään takas kotia Kamin kanssa ja sitten täytyykin lähteä liikenteeseen viemään lasta tarhaa ja sitten tonne Merihaan suuntaan. Mutta eipä muuta. Moikka, moi!